Hieno sisääntulo liikaa, Henkka. Ensimmäinen maali ensimmäisessä pelissä. Minkälaiset oli fiilikset? Hyvät oli fiilikset. Mukava saa aikaa. Eka maali heti ekaan peliin, mutta harmittava tappio tuli kumminkin. Oltiin niin pitkään siinä voitossa kiinni, mutta ei mitään. Hyvä peli ja hyvä taistelu joukkueelta. Minkälainen toi peli oli pelaajan silmi? Maaleja tuli vähän vuorotelle. No se oli erittäin tasainen peli, että molemmat joukkueet teki vuorotahtiin maaleja. Meillä oli kyllä siinä saumat pistää yksi enemmän kuin kaveri sisään ihan varsinaisellakin, mutta tällä kertaa kääntyi näin päin, ei mahan minkään.